pistänyt. Peel chippaa sinne kohti maalia ja pistettä ja se oli 13 tehopiste. Raifu hyökkääjälle. Vilenin laukaus, se on vaarallinen ja se pomppi. Jenna osa antamaan tätä syvää potkoa. Se tulee kun tuleekin sinne Lehtoselle. Lehtonen toimittaa maalille, ampuu ja pallo maalissa. Näytti, että jälleen on tiukat paikat tulossa kotijoukkueelle. Oksanen pelaa Suttiselle. Nyt on Oksanen aivan vapaana siellä takatolpalla ja Oksanen pistääkin pallon. Ei vielä yhtäkään osumaa tällä kaudella ole tehnyt. Nyt ampuu ja pallo. Unkurin. Vireen aivan yksin tällä laidassa, joka saa pelattua vielä toisen laitaan. Laukauskin lähtee ja se on kyllä tarkka.